Sitten olisi vuorossa vauhtipyörän putsaus. Ihan kelposelle vaikuttaa. Ei tunnu tapeissa kulumaan ja jengatoi heidät. Samaten kuin tappien jengat. Ihan mukava pyörä muuten, mutta täysin ruostunut. Katsotaan miten käy. Siellä on vauhtipyörä yön lillunut. Hauskako vauhtipyörän muoto ja tapit näkyy tuossa vaahossa. Näkyy miten se on vaahto kuohunut siihen. 3 ampeeria ja 6 volttia. Katsotaan mikä näköistä tulee. Eli ensimmäisenä virta päältä. Tuo varuus. Kyllä sitten lähtenyt on. Mustaa on tullut. Otetaan ja käännetään toistepäin täksi päivään. Nakataan hänet näin päin pyörimään ja ei ota kiinni reunaa ja kaulukseen tuosta ja tuosta ja virta päälle. Prosessi jatkuu. Illalla käännetään toinen kerta. No niin, vauhtipyörää on nyt pyöräytetty välistä toista puolta pinnaalle ja välistä toista ja virtaa menee ihan mukavasti. Ruostetta ei ole enää paljoakaan näkyvissä. Alkaa tulla aika hyvä. Tai toivotaan, että tulisi. Pesu tehty ja harjaus ja kevyt harjaus tehtynä. Ruoste on pois. Mustia tuommoisia syviä koloja jää missä se on se ruoste syöpynyt oikein pitkälle sinne. Siihen nyt oivetaan tästä jotain pintamaalia päälle tai kuivaa ja antaa pikkuhiljaa ruostua uudestaan. Se on semmonen niinkö vauhtipyörät normaalisti. Elikkä ihan hyvä. Työaikaa meni ehkä semmonen muutamia minuutteja. Eikä tarvittanut hinkata eikä porstata. Hiekkapuhallus tietysti olisi hyvä, mutta kun sitä nyt ei sattuneesta syystä ole. Tällä piti mennä. Tämmöistä tällä kertaa. No niin, jotakin suojausta siihen vauhtipyörään piti laittaa, niin jos pantaisiin vaikka sinkkiä. 13 ja volttia ja 1 ampeeri. Piilteema peräisin sinkki kiehuu. Nähdään tää vauhtipyörään tarttuu. Jotain sinne lähtee menemään. Pitäisiköhän vähän pienentää tehoa. Nyt olisi semmonen vähän mierempi teho. Saa nähdä. No niin. Nyt taas käydään niinku Saunalahden laamalle. Eihän tässä ole mitään järkiä. Tai no, on tässä järki sillä jos se onnistus, mutta kun ei se onnistu näin. Eli kappaleet pitäisi peitata ja puhistaa hyvin. Ja olla vähän tietysti paremmin tätä hommaa hallita. Tää nyt vaan roiskasemalla kokeilija. Tästä ei nyt tullut mikään. Katsotaan miten kävi sammutetaan. No, näkyy niin. Sinkki irtoaa tuommoisen
roskana kappaleen pinnasta heti. Eli kyllä se siihen imeytyy se sinkki tuosta kappaleesta, mutta ei se pysy siinä. Ainakaan jos on paskanen niin kuin tämä, niin siitä se irtoaa. No, ensi kerralla vähän, jos aikoo tätä kokeilla, niin pitää tehdä pohjatyöt kunnolla, niin kuin on neuvottu. Näin se ei kyllä onnistu, että roiskasee. Semmosta. No niin. Nyt sitten on maalattu musta vauhtipyörä. Siihen kun pistää plommit ja valkoisella maalilla merkit, niin hyvin näkyy. Menee se näinkin.